Viljelijät ovat tehneet työtä maatalouden ravinnekuormituksen vähentämiseksi yli 20 vuoden ajan. Nykyisten keinojen lisäksi maatalouden vesiensuojeluun uusia ratkaisuja tuovat maanparannusaineet kuitu, rakennekalkki ja kipsi. Maanparannusaineet pitävät huolta pellon kasvukunnosta. Ne auttavat ylläpitämään hyvää pellon kasvukunnon tilaa ja täydentävät hyvien viljelykiertojen vaikutuksia. Erityisesti ne on tarpeellisia tilanteissa, joissa esimerkiksi pellon kasvukunto on heikentynyt pitkään jatkuneen yksipuolisen viljelyn takia, niin silloin maanparannusaineella saadaan sellainen palauttava vaikutus pellolle. Maanparannuskuitu, kipsi ja rakennekalkki parantavat maan rakennetta, lujittavat maan muruja, auttavat pitämään maa-ainesta ja ravinteita pellossa kasvien käytössä ja sillä tavalla antavat hyvät edellytykset paremmille sadoille. Maan kasvukuntohan on perusedellytys sille hyvän sadon tuottamiselle. Ja mun mielestä sitä pitäisi vaalia maanviljelijänä niin kuin kaikin ehdoin. Nämä maaparannusaineet on yksi hyvä vesiensuojelukeino muiden joukossa. Se hyödyttää sitä viljelijää, kun me ajatellaan sitä, että ravinteet ei huuhtoutuisi vesistöihin. Silloin me saadaan paremmin sille meidän sijoitetulle tuotantopanokselle se vastine siellä pellossa, kun se oikeasti pysyy siellä. Totta kai ympäristöarvot tietysti näin, kun me toimitaan kuitenkin luonnon ehdoilla täällä maataloudessa, niin onhan se kuitenkin yksi iso osa, mikä itseäkin mietityttää myös. Maanparannusaineiden hyöty viljelykasvien kasvun lisäksi on vesien suojelu, että ravinteet saadaan oikeaan paikkaan. Vesien suojelua edistäviä maanparannusaineita löytyy erilaisia vaihtoehtoja erilaisiin tarpeisiin. Maanparannusaineiden oppaasta ja videolta saat lisää tietoa, mikä aine sopisi juuri sinun pellollesi. Kiitos, että pidät huolta niin maasta kuin vedestä.